Terve taas kaikille Vältäjälle, ja tällä kertaa löysin taas yhden indie-pelin, mitä mä testailen nyt vähän. Tai nyt tää ei oo virallisesti enää ensitesti, koska tämä on toinen kerta, kun mä tallennan tätä, koska ensimmäinen oli vähän huonosti tehty. Kuulosti niin hemmetin aneemiselta, kun mä puhuin, ja sitten muutenkin ei ollut kovinkaan kiinnostava, ja sai tämän pelin tuntumaan vähän sellaista, mitä se ei virallisesti oikeastaan ole. Joten, aloittakaamme. Peli on FTL, Faster Than Light. Tekijä on Subset Games, mikä on ainakin mun ulkomuistista se on kahden miehen tiimi, jos oikein muistan. Se voi käydä katsomassa sivulla, googlaa vaikka FTL ja niin edespäin. Tää peli maksaa Steamissä, oliko se 9,99 €, ehkä 10. Mutta jos meet vaikka GOG.comiin, sä saat sen $10, mikä on pari euroa halvempi kuin Steamissa, koska Steamin tää hinta vertailujuttu ei ole oikein tasainen, joten saa GOGstä vähän paremman hinnan, ja mukaan lukien sitten hemmetin hyvän ääniraidin ja taustakuvia ja muuta pientä kivaa. Joten tämä peli on, mä kokonaan unohdin taas, mitä nyt piti sanoa. Tämä peli on ainakin sivuston mukaan roguelike-tyylinen avaruusaluksen simulointipeli. Ja se on periaatteessa juuri sitä, mitä kannessa lukee. Mikä on kohtalaisen hauska, mutta silti hemmetin vaikea, kerro se on roguelike. Jos kuolet, peli on siinä. Okei, ja tässä on ensimmäinen käytössä oleva alus, Kestrel. Perus, frikaattityylinen. Ja sitten toinen alus, minkä mä oon avannut, on Engi. Cruiseri. Ja tää on, Kestrel on enemmänkin semmonen suora vahingontekijä. Taas Engi on tällainen vähän, miten se sanotaan? Pitkän kantaman debufferi, mikä ei oikein tee suoraa vahinkoa, mutta se käyttää erilaisia sondeja. Ehkä tää nyt anti-alussondi, mikä hyökkää vastustajien kimppuun. Ja sitten debufferina on ionikkanuun, mikä sitten sammuttaa sitten vastustajan käyttöjärjestelmiä. Ja käyttöjärjestelmät, mitä on, niin tässä mun aluksessa näkyy näinä vihreinä palkkeina tässä. Kilvet, moottorit, happigeneraattori, asejärjestelmät, zondiohjaimet, lääkintätupa, kansi, sensorit ja ovet. Ovien käyttö on tässä pelissä kohtalaisen tärkeää, koska enemmän kuin yhdessä tapauksessa todennäköisesti joudut sitten avaamaan ovia, että voit tukahduttaa tulipalon jossain kansissa, joten ihan vaan ei perkele, mitä tää nyt tekee taas. Pelaa ruudussa, mikä sitten aiheuttaa sitä, että perkele, yritän nyt kirjoittaa. Jää vittu, menkää vaan sitten noilla saatelijat. Normaali moodi vai helppo? Mennään normaalilla, koska se on huomattavasti vaikeampi ja no, kaikenkin, vaan lisäksi näyttää siltä, että mä olen spawnanneet tähtisumussa. Näyttää Shelton ja hoitamaan kilpijärjestelmää ja Moskvikki asejärjestelmiä. Perusaseena, kun aloittaa, on mikä tää nyt on, ryöppylaseri vai mikä hiton burst laseri tää onkaan. Se taitaa olla virallinen nimen tässä burst laser. 3 laserkutia, 1 pistettä vahinkoa ja sitten Artemis on just mikä tekee 2 pistettä vahinkoa ja menee kaikkien kilpien läpi, joten tää on kohtalaisen hyvä, jos haluat tuhota jotain tiettyjä kohteita, mutta on kohtalaisen ongelmallista, koska se on käytettävä vara. Mulla on 8 ohjusta varastossa, 16 kanisteria polttoainetta, sitten käytössä nämä järjestelmät, kilvet, moottorissa on vaan yksi osa käytössä, ja sitten sensorit eivät toimi, koska olemme tähtisumassa, joten niin on pakko lähteä siitä jonnekin muualle. Aika avoin galaksi. Tai avoin alue. Otetaanko nopea reitti vai pidempi reitti? Tää on
Otetaan se vähän pidempi. Mä en halua taistella täällä tähtisumassa, koska se on ärsyttävää sensoreiden kohdalla. Ehkä joku on hyökkäämässä siviilien kimppuun. Katsotaan, mitä siellä on. Ja siellä sattuu olemaan rasvoja. Piraattia perkele! Okei. Okay. Laitetaan burst laseri tähtäämään. Jos mä sen asejärjestelmän laitoin. Laitetaan Artemis ohjus suojiin. Sitten sitä autofire päälle, että se laukaisee sitten heti, kun ne on valmiit. Tää peli pyörii kohtalaisen tasaisesti. Tää ei oo mikään kovia vaatimuksia tarvitseva. Ja näyttää siltä, että ne tamauttivat juttu mun sensorit. Hirvetti taivaan tuuliin. Hitto. Otetaan Artemis ohjusta, mutta niitä happigeneraattoria, niin se toivottavasti vähän häiritsee heitä sen verran, että sitten saa jotain korjattua. Tää ei ole välttämätöntä, että mä korjaisin sensorit justiinsa taistelun keskellä, mutta se on vähän... antaa vähän enemmän haastetta. Otetaan yksi piste Artemis ohjus käytöstä pois, kerran kun ne on tuhlattava vara. Mulla on 6 ohjusta enää jäljellä. Mä osun kumpikin happigeneraattori, heillä on justiinsa tällä hetkellä pois käytöstä. Kirvet ja asejärjestelmät ovat saaneet keskimääräistä vahinkoa, joten tämähän on kohtalaisen helppoa antaa vaan ainutten kokonaan asejärjestelmän pois käytöstä. Ohjataan ryöppilaseri vaikka suoraan kannelle. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi heti, kun se pystyy. Sitten sensorit ovat taas käytössä ja sitten me näemme, että jos aluksi olisi tullut jotain vahinkoja, esimerkiksi tuo... mikä hitto se nyt taas viralliselta nimeltään on? Hitto. Jos olisi tullut jotain reikiä aluksen kilpeen, vai mikä hitto tää nyt olikaan. Hitto. Runko! Reikiä aluksen runkoon. Jumalauta. Mikä takia mulla kesti noin hirveän kauan keksiä joku yksinkertainen asia. Okei, ja pelin pystyy pausita painamaan spacea. Välilyöntiä, koska se on kohtalaisen tarpeellista. Mitäköhän mä nyt olinkaan sanomassa, ennen kuin sitten aloin sekoilemaan, niin tää peli pyörii kohtalaisen tasaisesti. Tällä hetkellä joku vaikka mä tallennan tätä Frapsin kantta ja... voi vittu. Jaha. No nyt meillä on reikä rungossa. Todella kiva. No, mitä mä nyt taas olinkaan sanomassa? Niin. Frapsin kautta kun tallennetaan, taas pyörii tasaisesti 300. ja vähän päälle freimiä sekunnissa. Joten ei oo tallentamisen kohdalla tässä pelissä mitään ongelmaa. Ja sitten alus menikin siinä palasiksi. 2 lisää polttoa, että 1 sondin osa ja 14 romua. Ai okei. Okay. Samaan 1 uusi miehistön jäsen. Miltään Shelton. Hetkinen, ei se ollutkaan. Rinhard. Hetkinen, Rinhard taitakin olla rokki. Kivimies. Joo, kivimies. Immuuni tulelle, elikkä saavutuminen on vaikka virallisesti palomiehenä. Ei liiku kovinkaan nopeasti ja maksimi terveys on 150 normaalista. Mikä se tekee siitä kohtalaisen hyvän? No ei nyt sanoisi niin hyvän taistelijan, mutta sellaiset, että se kestää vähän enemmän, jos joku saattaa vetää maihin nousun laivaan, vai mikä hitto nyt olikaan taas virallisesti entraus, vai mikä vittu liekään. Tietä olet surkea perhana kommentoija, varsinkin teet sen livenä, kerran kun et tiedä mitä vittua sanot. On mukavaa kohtalaisen tavallista. Okei, otetaan vähän, että ne... happivarat on 95%, tuo... happivaroista se, että jos... jossakin kohdissa, missä saattaa tulla jotain reikiä runkoon, kuten tässä alueessa oli, niin happi... sillä tietyllä osalla kannista, mikä... on suljettu ovilla... niin sitten sieltä on vähän vähemmän happea kuin missään muualla. Mutta sitten jos joku kulkee siitä, niin he saattavat vähän kärsiä siitä hapen puutteesta. Tällä hetkellä se on nyt vaaleanpunainen, mikä tarkoittaa sitä, että siellä on vielä vähän sellaista hapen puutetta, mutta ei sellainen kovinkaan pahasti. Tää Rinhardti hoitamaan vaikka moottoreita silloin aikaa. Vaan pystyykö me päivittämään mitään 24 romua. Vai mikä hitto rojua, vai mikä hitto tää nyt onkaan. Tää on käytettävä vara. Tää on 1 pykälä lisää reaktoria, että mä ainakin pystyisit käyttämään aseita, kun kaikki järjestelmät on täysissä voimissa. Hypätään. Ajaa, me
yrittää näköjään vielä olisi mennä kuitenkin sitä vaikeampaa kautta. Ja sitten siellä näkyy olevan joku hädän huuto tuolla noin, eli katsotaan mitä siellä on. Okei. Okay. Laboratorion tulipalo. Okei. Okay. Koska meillä on sininen vaihtoehto, jos tarkoittaa sitä, että jos sulla on joku tietty ryhmäjäsen tai sulla on jotain tiettyjä taitoja, niin sitten voidaan lähettää he. Ja tämä sininen vaihtoehto on yleensä hyvä, mutta siinä on pieni mahdollisuus, että siinä sattuu jotain pahaakin tapahtumaan, joten lähetetään meidän kivimiehemme tukahduttamaan tulipaloa. Ja onnistui. Jei. Uuttalaisin. Okei. Hei! Shield Charge Booster. Muistaakseni tarkoittaa sitä, että parantaa kilpien lataamista 15%. Jaa, se on aika hyvä. Sitten saa 25 romua lisää. Voitaisiin kyllä ehkä parantaa jotain kohtia tästä. Parantaa meidän järjestelmiä, mutta mä en juuri tällä hetkellä taida tehdä sitä. Yritän nyt parhain mukaan mennä tänne päästä pois tältä sektorilta, koska meidän aluksellamme on niin tärkeää tietoa federaation hengissä pysymiselle, mutta siinä on vaan se ongelma, että sitten kapinallisjoukot, jotka oikein tykkää meistä, jahtavat meitä koko ajan. Elikkä me emme voi jäädä istumaan paikallemme. Mulla olisi ehkä pitänyt sanoa se heti tässä videon alussa, mutta hittolainen, kun minä unohdin sen asian. Sille ei voi mitään. Palkkasoturi. Energiapommit. Sillä taitaa olla. Sillä taitaa olla Halbergin laseri ja sitten jo plasmakaan. Ei kun se on painolaseri. Raskaampi laseri. Hyökätäänkö kemppuun? Sitten saatais saada vähän lisää romua. Mä onkin haluais maksaa hänelle, joten ollaan täydellisiä paskia, se hykätään kiinni, ei vittu. Ja silloin hyökkää sondi, ei hyvä. Me otetaan sitten sondi, järjestelmä pois käytöstä. Otan burst laserilla suojin läpi tohon me heidän happigeneraattorisiin ja vähän ärsytetään heitä niin. Aseet latautuvat, ohjus liikkeelle. Se räjähti kilvessä, saatari, ei hyvä. Jaha. Mäkin tällä Brown kärsi nyt pois käytöstä tällä hetkellä. Meneekö läpi? Yes, meni läpi. Okei. Te voi joutua siirtymään korjaamaan tuota happigeneraattoria, koska muuten heille tulee vähän tukalat olot. Meidän viittikö tuhlata Artemista? Mä en tajat tuhlata ohjusta. Me siirrämme Sheltonin korjaamaan lääkintätulon tässä välissä. Yritän saada heidän asejärjestelmänsä pois käytöstä. Koska todennäköisesti joo, näkyy kun ovet avautuvat. Ne todennäköisesti liikkuvat. Kapteeni taisi liikkua paikaltaan pois, kerran kun me näen tuo ovi ja tuo, niin se taisi kapteeni sitten liikahtaa korjaamaan asejärjestelmää, joten ammutaan nyt täysillä kannelle. Katsotaan mitä tapahtuu. Eläketuntuma korjaaminen on valmis. Korjaa taas ovet. Jep. Ja sitten oli voitto taas siinä. 3 polttoainetta, 1 lisää ohjuksia. 1 ohjus lisää. Mitä vittua mä puhun? 16 lisää romumetalli. Sitten toi sondi jää siihen pyörimään, koska sillä ei ole enää kotia. Voi. Emmekö voi ottaa sitä mukaan? Voi voi. Okei. Okay. 41 romumetalli. Katsotaan se. Mutta oikeasti pystyisi ehkä päivittämään jotain, mutta katsotaan, että mä en oikein näe kauppiasta täällä. Varmaan jossain täällä. Mennään nyt lähemmäs tonne sisemmäs tätä sektoria. Ai ja ai ja yrittää käynnistää moottoreitaan pääsemällä pakoon, joten ammutaan yksi Artemis on jo suojien läpi suoraan moottoriin, riippuen siitä osuuko se. Ja myös sillä on näköjään perus laserit kanssa, niin sitten tai niin ehkä tehdä niin, että mä iskätään happigeneraattori pois käytöstä.
Ai niin juu, piti ehkä siirtää Shelton takas korjaamaan suojien. Ouu. Okei, hapkena. Koska me sitten siirrytään asejärjestelmään. No perus, että se ja sitten tuli varoitus siitä, että se ruukku on 75%. Tuhlataan yksi ohjus antaa kanteen. Boom. Okei, voidaan ottaa se pois päältä, koska sitä ei tarvita. Ja laseri hoitaa homman kotiin. Boom. En vieläkään näe kaupiosta täällä. Tästä tulee varoitus. Merkintä ja sitten tuolla näkyy. Punaisella. Elikkä ne kapinalliset jatkuvasti, koska kapinalliset jatkuvasti jahtavat meitä, niin tämä varoitusvyöke tarkoittaa sitä, että he ovat juuri tulossa tälle alueelle, eli meidän on pakko liikkua eteenpäin. Koska muuten todennäköisesti tulee paskanen tuuri, jos ne saavat kiinni. Orjakauppia. Okei, hyökätään heidän kimppuunsa, koska se on huomattavasti halvempi tapa, kun ystävällisesti pyytäisimme heitä antautumaan, antamaan yhden heidän työvoimaa. Kauppatavarasta on meillä. Ohjus meni ohi, perhana. Ainakin happikin on ottanut pois paikaltaan, ammutaan yksi moottori. Siirrytään Artemis vaikka asejärjestelmiin, koska niillä näkyy olla vähän vahvempi kanuuna kuin meillä. Se ainakin sai jotain vahinkoa aikaiseksi. Olisiko tää yksi? Otetaan happikanuutin taas pois käytöstä. Sitten kun me käytetään yksi ainoa ohjus, niin sitten meillä ei ole enää mitään jäljellä. Ja hei, se osui. Okei, okay. Mä antoin meille yhden lisää ryhmäjäsenen. Ja näyttäkö olevan Engi? Joo, Engi. Periaatteessa kyborgi, eli nää jätkät on huomattavasti parempia korjaamaan kaikkea, niin ainakin siirtää. Tää hänen vaan pyöriä täällä ihan varamiehenä ja sitten auttaa korjauksien kanssa, jos sellaisia tullaan tarvitsemaan. Ai, siellä on kauppia suuri tuolla. Käydään katsomaan, mitä hänellä on. Otetaan muuta kuin hyökkäyssondeja ja sitten muutamia järkkäreitä. Ei oikein tavaraa siihen. Voisi myydä tuo ilpegeneraattorin boosteri. 22 romu, mitä me saadaan sitten siitä? 6. Saataisiin ehkä teleportteri, mutta se on vähän ongelmallinen juttu. Sitten tarkoittaa sitä, että me voidaan hyökätä suoraan vastustajan laivaan. Tästä taitaakin tulla vähän ärsyttävää taas, kun pitää miettiä kaikki valmiiksi. Korjataan vaan alus ja otetaan vähän. Sondin osia tarvita, koska me ei todennäköisesti tulla käyttämään niitä. Ei on oikein mitään muuta, mitä tarvis. Sitten pakko liikkua eteenpäin, jälleen kerran. Tässä täällä on... Aha. Hyökkääjä. Automaattinen hyökkäysrobotti. Otan siltä kilvet pois. Laserit tähtävät asejärjestelmään. Tässä on asejärjestelmä pois, mutta on ruvittavaksi myös käytöstä. Koska kilvetkin on myös pois, niin siellä ei ole mitään muuta mahdollisuutta enää, kun vaan istua siinä. Otetaan moottori pois. Käytöstä saman tien, vaikka sitä ei välttämättä olisi tarvinnut, niin ainakin estää sitä, että jos sen päättää sitten karata. Koska tässäkin saattaa olla niin, että ne, jotka joiden kimppuun
hyökkää tai sinun kimppuusi hyökätä, niin saattavat päättää sitä, että ei ole kaikista parhain idea jäädä tappelemaan, niin saattavat lähteä karkuun, niin moottoreiden tuhoaminen on siitäkin vähän strateginen etu. Okei, katsotaan mitä avaruussisämältä löytyy. 4 ohjusta, 1 sontinase ja 9 aromamitalia, ja meillä on 46. Paljon mä tarvitsin, kun pystyin. Tarvitsin yhteensä 50, kun pystyisin nostaa kilpien. Kilpien. Määrää. Mä nyt aina kuitenkin odottaa sitä, että mä saan 50, koska mä pitää kuitenkin sitten nostaa sitten generaattorin voimaa myös. Aijaa. Pirates! Taas ei järjestelmä pois heti ensin käytöstä. Ei tajeta käyttää ohjuksia, koska siinä on vain yksi kilpi, joten tai ensin kilvet pois. Eikä se ei ainakaan olisi haittaamassa. Ja sensorit pois paikaltaan, joten pistetään enki korjaamaan ne. Ai hitto, asejärjestelmässä tuli palo. Tuon korjaan sen siksi aikaa, että se muuttaa pois. Sitten se lataa FTL, ja sitten yrittää lähteä karkuun. Sitten hetken, toihan ei ollut kilpikeneraattori, se oli happigeneraattori. Moottoreissakin. Moottoritkin on mennyt pois, kun alkaa vähän saada. Ainakin sain moottorit pois, mutta taas niitä kilvet. Luulin, että olet kilpigeneraattori, koska se olikin happigeneraattori saada. Sitten kuitenkin kun mä osun kilpeen, niin, tai tähän runkoon, niin se kuitenkin räjähtää tuosta. Joo. Se on myös lisää. Joo. Ehkä hyvä, etten käyttänyt ohjuksia, koska siitä ei olisi kuitenkaan ollut mitään hyötyä. Sitten mulla on 65. Täällä on jälkeen tehdä niin, että pistetään vähän lisää ytyä kilpeen ja sitten lähdetään pois tältä sektorilta. Mitäs tää pyytää? Jos pyytää apua etsimään kadonneen rahtarin. Meillä on aikaa vielä vähän, että saadaan. Ei hittolainen. Se ei ollutkaan hyvä idea, koska nyt meidän kimppuumme hyökättiin. Siirretään sitten vähän apua paikalle. Enki ei ole parhain taistelija. Mies kyllä kestää ehkä sen ajan. Tehdään vähän tällainen verran juttu ja avataan ovet, katsotaan pystyykö mä tukahduttamaan heille. En näköjään. Helvetti. Sitten se kärsii saatana hapen puutteesta tai helvetistä. Se ehkä ollutkaan kestä parhain idea, mikä todennäköisesti tarkoittaa sitä, että mä tajan kyllä kuninkaallisesti kustat tämän. Thank you.
jolla on sitä tukahduttamista juttua uudestaan. Ei ollutkaan kaikista paraa idea mennä tutkimaan tuota avaruusasemaa, mistä sitten hätä viesti oli lähetetty. Ai, tämän jatken nimi on Notch, mä en edes tajunnutkaan. Generaattori pois käytöstä. Oliks Notch meidän enki? Notch on enki, elikkä täältä vaan ottaa se noitten ohi korjaamaan happigeneraattori, koska muuten tästä tulee varmaan yksi paskasimmista reissuista, mitä tää alussa on ikinä kestänyt. Lynhartin pitäisi ehkä kestää sen verran, että saa hoideltua heidät. Joo, niin tekee. Kas meidän kapteeni taas oli, mä unohdin sen. Pitäis näkyä täällä, se on telki. Mikä Moskvikin paikka oli? Moskvikin? Joo, Moskvi oli sen järjestelmien hoitajan. Pitää varmaan ottaa sen verran, että siellä palautuu happi siihen perään paikkaan. Siirrytään poistumiskohdalle. Siksi aikaa, että tän saisi korjata. Voidaan tässä vaihtaa kaksi ohjusta kolmen sondiosan, mutta ei, koska me ei kuitenkaan tarvita niitä. Siinä tuket pysty myymään näitä, sekä on vähän ärsyttävää sinänsä. Maurioita moottoreihin ja asejärjestelmiin pistetään Notch korjaamaan. Tämä on mennyt puoli tuntia, eikä mitään pahaa ole vielä erityisesti tapahtunut. Tämä on ollut vähän ärsyttävää. Moottorit on korjattu, pistetään se korjaa asejärjestelmät samalla. Rynhardt voi mennä paikalleen, koska... Happivarat palautuneet, asejärjestelmät on täysin kunnossa. Ja ei enää ota vahinkoa, ja täältä alkaa tää punertava merkintä häviämään, jota pystyvät enää jatkumaan hengittämistä siellä. Mutta meillä ei ole ketään vahtaamassa kilpiä, kerran kuin yksi miehistä jäsenistä otti ja kuoli. Ja meillä on sitten tämä Notch vaikka hoitamaan kilpiä siksi aikaa. Hyvetään seuraavalle sektorille. Nebulaan. Kartoittamaton tähtisumu vai Engien hallitsema kohde? Ne mennään tähtisumuun, koska mun muistaakseni siellä pitäisi olla mahdollisuus löytää alus, mikä sitten on avattavissa sitten, kun olet lähdössä matkalle uudestaan, niin se on alus. Noin kokonaan, mitä olin sanomassa yksi haide. Ai vittu, mantikset, teleportteri. Ei hyvä, ei hyvä. Ja meidän kimppumme hyökättiin. Rynhardt ei oikein kestä tää. Otetaan asejärjestelmät ja poistaa. Artemis on myös käyttäjä, ammutaan happigeneraattori heille. Otetaan heille vähän tukaa tolot. Mantikset ovat kohtalaisia hyviä taistelijoita, joten ei ole kaikista parhain idea jäädä paikalle pitkäksi aikaa. Onski kärsii. Notchkin sai vähän turpaansa. Ainakin ihan happigeneraattori on pois käytöstä. Tämä kilpigeneraattori pois. Nämä ei tarvitse välttämättä tarvitse tuota heidän teleportteria, mutta... Ottaa heidän kantensa pois. He ovat moottorihuoneessa. Ehkä me voidaan tukahduttaa heidät, jos he jäävät sinne tarpeeksi pitkäksi aikaa. Okei, eli he kuolivat pois. Tuka ovat kuoliaaksi. Yksi näköjään ne siirtyvät takaisin alukseen sen näköjään. Hyvä.
Eikä että ohjustalla. Vaan siinä tähdetään se tuohon teleporterin, koska... Me haluttiin yrittää toisen kerran tulla meidän laivaamme. Okei. Okay. Ship explodes. Saadaan lisää romua ja kaikkia muuta kivaa. Ei katso kauppiasta. Me aletaan katsoa mitä sillä on. Meillä me ei todennäköisesti pystytä ostamaan mitään ihmeellistä. Joo. Meillä on rahaa. Tai romometalli, että pystyttäis ottamaan mukaan me yhden uuden tiimin jäsenen, joten ainakin ehkä. Mä kun mä en pysty myymään näitä. Korjataan vaan. Runko. Sitten siirrytään. Mitä tutkia tämän paikan mahdollisimman hyvin? Tästä taitaa tulla kohtalaisen pitkä testivideo. Tehdään niin, että jos alus räjähtää, niin sitten lopetan tämän ajan. Koska ne on manteksia, ne todennäköisesti sitten ottaa yrittää suoraan tulla kimppuun, joten näistä tulee aivan paskainen reissu taas kerran. Joo. Missä ne on? Missä ne on? Ne on ovikontrollissa. Ne yritetään tukahduttaa hengensä. Niin, tulikin sitten. Vittu, mä en pysty sulkemaan ovia automaattisesti ainakaan. Vittu. Korjaatte, saatana. No sensoreiden kimpus. Kivimies hoitamaan asiaa. Artemis-ohjus. Tuohon. Tuo. Pistetään lääkitä tuvalla. Hitto. Olisi kaikista parhaan idea siirtää kapteenia pois paikalta, jota se saa luvan olla siinä. Happikä näyttäisi taas pois käytöstä. Siitä, että Rynhardt on täällä kärsimässä. Okei, eli siirtyvät takaisin laivaansa ja alukseensa. Minkä takia mä en saa laiva, perkele. No se oli kuitenkin vähän hätäinen ja vähän stressaava kohtaaminen, mutta ainakin päästettiin voittavan. 3 lisää polttoainetta, 1 sontiosaa, 21 rommua. Olisi kiva sitten saada selville se, että sitten jos päivittää, jotka teki tämän pelin päivittää tämän, niin ainakin sellaisen mahdollisuuden, että voi myydä noita käyttötarpeita, mitä on, eli jos sinulla on vähän liikaa niitä, kun tällä hetkellä mulla on noin sondin osia, mitä mä ei jumalauta tarvitse. Kirkko, mulla ei ole minkäänlaista zondia, mitä mä käyttäisin. Näin, ihan kapinallisjoukot iskevät jo tällekin sektorille, joten on pakko taas liikkua. No jää. Jälleen kerran yksi automaatti. Hyökkäin otetaan. Arvottimisuorikset pois käytöstä, koska ne on kohtalaisen hyödyllisiä. Mä haluan tuhlata niitä johonkin tähän. Ei hitto, sillä on joonikanun. Ainakin otti moottorit pois, jos et tää ampumaan noi asejärjestelmät. Ja se otti kilvet pois käytöstä. Miu, joonikadunhan on siitä ärsyttävä, että se sulkee käytöstä jotkut tietyt järjestelmät. Tällä hetkellä se on kilvet, koska se osui kilpiin. Ei kaikista parhain juttu. Kerranko tää on kohtalaisen kevyesti aseistettu automaattinen hyökkääjäkone, niin se ei oo mikään pahin uhka. Okei. 50.
2 lisää energiaa. Generaattoreita saadaan toinen. Niin, toinen. Kilpi. Voisin tutkia, että tämä olisi paljon. Mennään tästä ensin. Mä teen pian lenkki tässä. Siellä ei ollutkaan mitään. Niin, sielläkään ollut mitään. Mantiksia jälleen kerran. En tykkää sitä teidän niin. Menokin tykkää heistä, joten he saavat potkasta tyhjää. Hitto, he ne kuuluu Haltbergeen. Perhana. Missä ne ovat? Missä ne ovat? Tyvät sensoreissa. Saatana. Se oli vain yksi. Tää Artemis on josta tai happigeneraattori pois käytöstä, että saadaan vähän vittuilla. Ilmeisesti ottivat ryhmäjäsenet pois täältä. Mikä on kohtalo? Hyvä laittaa Notch takas hoitamaan kilpiä. Kuulosti siltä, että mä taisin aiheuttaa heille reijän runkoon. Mikä on kohtalaisen hyvä. Joutuvat keskittymään siihen. Otetaan Burst Laser vaikka tuohon. Tää Artemis olisi pois käytöstä, koska me ei todennäköisesti tarvita sitä. Joo. Bum. Mitä puhutaan? 25. Käytetään yksi sensoreihin, että mä sitten näen, että mitkä ovat taktiset mahdollisuudet. Meillä on vielä vähän aikaa. Olen tutkimassa tämä. 1, 2, 3 merkki. Okei. Okei. Eikö ne on rokkeja? Okei. Tää on meidän rokijätkämme kysymään ystävällisesti. Vähän kärttyisiä jätkiä, mutta kohtalaisen hyödyllisiä. Me saatiin... Okei, sondin keräin. Tää ei oo kohtalaisen tarpeellista, eli sitten meillä on esimerkiksi niitä hyökkäyssondeja, mitä pari kertaa kohdattiin. Tällä me pystytään ottamaan ne mukaan. Ja sitten todennäköisesti myymään niitä sitten eteenpäin, mutta... Mä en oikein tiedä, onko tää mitään hyötyä, koska... Oikein todennäköisesti kohdata ketään sellaista, jolla olisi hyökkäyssondeja käytössä. Hitto, karkasi. Jatketaan. Ei täälläkään ole mitään mielenkiintoista. Mulla olisi ollut ehkä aikaa vielä tarkistaa nuokin, mutta ei enää. Kaksi soldanien hallitsemaa aluetta. Tää näyttäkin vähän ärsyttävältä, mutta kuitenkin joudun menemään jonkun alueen ohi, missä on jo vihamielisiä. Sitten Nebula, mikä tähtis on nyt tässä. Mennään tuohon.
Okei. Okay. Ja toinen labra tuli. Miksi tää Rokki hoitamaan homma? Jep. Hei, mikä? Automaattinen... Mikä? Automatic reload. Kyllä. Elikkä aseet latautuvat 15% nopeammin. Kohtalaisen hyödyllinen juttu. Ainakin jossain määrin, mutta okei. Okay. Mennään katsomaan ensin, mitä täällä on, jos täältä sattuisi löytymään joku, joka saisi. Ei! Mennään katsomaan, että pystyykö me myymään jotain noista. Niin manteksi. Meillä on pommi. Pommikone... Pommi... Pommeja. Pommilähettimiä. Pystynkö mä myymään jommakumman näistä? Mä en oikein tätä tarvii, mä saisit 25 mun takas. Tuli pommi. Oli sellainen, mikä tekee todennäköisesti enemmän vahinkoa runkoon. Tää ois... Tää ois parempi, jos mä haluan vähän vinoilla jonkun vastustajan niin tolleen paikalla olevalle miehistölle. Tai sit millä mä todennäköisesti aiheuttaisin huomattavasti enemmän ongelmia. 17 sekuntia. Mitä tää tuo? Sit se kuitenkin käyttää... panoksia, joten... Tai yksi polttoainesta siihen. Okei. Okay. Miten paljon mä yhteensä tarvitsen, että mä saan nää kaikki käyttöön? Tosta tulis 4 ja sitten 5. No 3. Okei. Okay. Ei hitto, ne tulee jo nyt. Siirrytään sitä täkkiä tuohon. Sitten sieltä pois. Ei hittolainen. Mistä taitakin tulla kohtalaisen nopea veto. Tuonne kauppa ja mennä sinne. Jos tuulata hyvän mahdollisuuden, saa jotain romua tuosta, mutta antaa olla. Miks mun miettii tälle kaverin kanssa mitään pahaa? Niin hitto sillä on. Tai tässä on kilpikeneraattori poistaa aseet. Se FTA latautuisi nopeammin, pystyttäis lähtemään karkuun myös täältä. Hitto, happigeneraattori. Happigeneraattori meni 40 minuuttia kohta, eiku 50. Sitten tulee varmaan yksi näistä pidemmistä testeistä. Tää ei nyt oo enää virallista ensitesti. Saata ehkä leikata reilusti sitten tätä. Okei, se oli siinä. Thank you.
Moskvi tulee. Ja sitten meni Rynhard. Ei ole hyvä. Suuri osa miehistä jäsenistä on potkassa tyhjää. Sitten vielä meidän kimppuummekin on hyökätty. Jumalauta. Aluksessa tunkelijoita. Ei hitto, heillä on leikkaajalaser. Ei vittu, vittu, vittu. Ja sitten peli taitaakin olla varmaan tässä. Mä en oikein huomaa mitään sellaista todella järkevää vaihtoehtoa. Tän asian hoitamiselle. Joo. Nää vitut. No peli oli sit siinä. No, se oli FTL. Kohtalaisen hyvä peli, roguelike. Ja todennäköisesti tarkoittaa sitä, että tulette kuolemaan kohtalaisen useasti, tai sitten juuri kun olette saaneet kaikki hyvät mahdolliset kamat, ja pääsit lopputehtävään. Mutta hei, se on osa siitä pelin hauskuudesta. Mä kyllä suosittelen tätä. Tää on kohtalaisen strateginen, mutta silti vähän haastava. Mutta sitten kun oot vihdoin luontevasti, no, tottunut tähän, niin sitten tää ei enää tunnu erityisen vaikealta, mikä saattaa ehkä vähän haitata uudelleen peluarvoa, mutta kuitenkin, kerron kun tää on vaan geokeesta jotain silloin, niin pitäis toikaa 8,5 euroa laskettuna, vai oliko se nyt vähän vähemmän, minimissä ainakin jotain 7,50 kerran, kun se on dollarihinta. Geogeesta ostettuna Steamista taas ei. Joten mä ainakin suosittelen tätä ostettavaksi. Ja pistän sitten linkin pelin ostosivun geoge.comista ja sitten ehkä Steamista, mutta ei kukaan vittu halua enää Steamista ostaa mitään kuin heidän. DRM saa niin järsyttävän kerran. Tätä peliä ainakin, jos se nostaa geokeista, niin sitä voi pelata missä tahansa. Tääkin on justi nyt erillisellä muistitikulla, ja se toimii ihan helvetin hyvin. Okei. Joten, kiitos katsomisesta ja seuraavaan kertaan. Hei hei!